Tässä kilpailussa on ollut 3 keskeistä asiaa. Yksi on tämä paikka, missä me nyt ollaan. Täällä niin kuin Aurajoki kohta mereen. Se on kulttuurihistoriallisesti myös todella merkittävä paikka. Se on vähän niin kuin kulttuurin portti Suomeen. Turku on syntynyt tähän Aurajoken varteen. Ja tämä paikka on just siinä rajakohdassa, missä tämä niin kuin Turun kaupunkimaisema kohtaa Turun saaristoa. Ja toinen asia täällä on Turun linna, jonka vieressä me ollaan. Ja tämä on sitten iso kysymys arkkitehtonisesti, että minkälainen museo pitää rakentaa tämmöisen niin kuin maamerkin viereen. Ja 3. asia on sitten, minkälainen museo tämä on toiminnallisesti. Se on vuorovaikutteinen. Museo ei pitäisi viedä tuon huomion siitä linnasta. Parhaat ehdotukset ovat siinä onnistuneet ottamaan jotain turkulaista, jotain historiasta, jotain paikalla niin kuin liittyvää. Ehkä luonut vähän semmoinen kylämainen asetelma niin kuin linnan läheisyyden. Tai sitten ne ovat luonut tämmöinen niin kuin maisema missä on, niin kuin, mitä antaa myös tilaa niin kuin muunlaiselle. Missä on tilaa niin kuin saariston luontoelementille, mitä on tilaa niin kuin linnuille, perhoselle. Paikka on todella upea. Ja sitten innostanut on myös, tai mitä on ollut nähtävissä, on myös se, että puurakentaminen on ollut paljon. Puurakenteisia, eli hiilivähäisyys on ollut keskeinen tekijä. Ja kilpailu ylipäänsä on ollut hyvin korkeatasoinen. Et meillä on semmoinen noin 50 ehdotuksen yläluokka. Ne on kaikki todella niin kuin kovatasoisia. Mutta ne parhaimmat ehdotukset, ne on monissa niin kuin asioissa hyvin onnistuneet. Linnanniemi itsessään on mielenkiintoinen kaupungin osa, mutta kyllä tämä historian tulevaisuuden museo tulee olemaan todella tärkeä tämmöinen ankkuritoiminto, joka moninkertaistaa sen oman kokonsa suhteessakin sen kiinnostavuuden, joka tällä alueella on. On aivan varma, että kun se museo siinä avataan ja Linnanniemen alue muutenkin kehittyy, niin tämä museo itsessään rupeaa synnyttämään uusia toimintoja, uusia palveluita, uusia kiinnostavia asioita tässä merihenkisyydessä, historian arvostuksessa ja kiinnostavassa merellisessä paikassa. Kyllä tällä museolla on todella iso merkitys tämän alueen kehittämiseen. Kun mennään tästä 10 vuotta eteenpäin, historian tulevaisuuden museo on avattu ja sen toiminta on vakiintunut. Linnanniemi kehittynyt ympäristössään, uusi kiinnostava linnanpuisto on valmis, niin tämä alue on aivan toisenlainen. Me voidaan täällä aistia meren tuulet, meren tuoksut, meren maut ja merinäkymät. Ja se on varmasti todella iso kiinnostava asia myös niin kuin matkailun, kaupunkilaisten, kulttuurielämän ja ylipäätään kiinnostavan kaupunkielämän kannalta. Näin turkulaisena arkkitehtina tämä on todella lämmintä, että on voittanut kotikaupungissa näinkin tärkeän kilpailun. No tietysti lähtökohta aina suunnittelussa pitää olla, se on toiminnallisesti järkevä, yksinkertainen, selkeä ja huomioi kaikki ryhmät, myös liikuntarajoitteiset ja tietysti tässä tapauksessa, että se on myös historian ja tulevaisuuden museo ja se antaa hyvät lähtökohdat suunnittelulle. Mulla oli lähtökohtana se, että mä haluan tehdä yksitasoisen ehdotuksen, jolloin se on helppo kaikille. Että meillä on helppo tulla jokirannasta sisälle, meillä on helppo tulla myöskin Satamakadun päätteenä, josta on pääsisäänkäynti, niin se on helposti lähestyttävä ja myöskin just niin kuin sanoin, niin liikuntarajoitteisille myöskin toimiva. Ja sitten arkkitehtuurissa mä pyrin siihen selkeästi, että kunnioitetaan Turun linnaa, tätä vanhaa ympäristöä, otetaan muotokielessä sitten myöskin huomioon tämä arkkitehtuuri. Ja tässä tapauksessa me lähdimme tämmöisellä vähän makasiinimaisella ratkaisulla, joka istuu hyvin tähän vanhaan puutaloalueen kontekstiin ja sillä tavalla saadaan tämä jatkumaan vanhaa tyyliä kunnioittaen, mutta modernilla tyylillä.
tähän avautuu ja työntyy näitä massoja, niin siinä on mukava istuskella ilta-auringossa ja miettiä asioita ja pisteytyä vaikka museoon. Ja ennen kaikkea myöskin tässä kulmassa meillä on ravintola, joka avautuu myöskin tänne puistoon, joka voi sitten myöskin toimia sitten virka-ajan ulkopuolella. Eli kyllä tässä on otettu monta asiaa huomioon ja mun mielestä ne on näitä lähtökohtia. Ja ennen kaikkea tietysti se, että me saadaan niin kuin museotoiminnat, että ne on sen tyyppisiä, että siellä voi järjestää museotoimintaa, siellä voi järjestää mitä tahansa tapahtumia ja yksitasoisena ratkaisuna, niin se antaa hyvät lähtökohdat kaiken näköiseen toimintaan.